Kuivauskaapin tyhjentäminen helpottaa keittiössä oloa. Nyt edellisen ohjelman rahoittajan tiedoite. Onko teillä monta rautaa tulessa? Tunnetteko itsenne väsyneeksi ja hermostuneeksi? Uusia voimia ja virkeyttä antaa sokeri. Mutta valitkaa vain puhtainta, niin kuin Escobarin erikoissokeri Kolumbiasta. Perinteisesti tähän aikaan esittäisimme Virtasen perhe kuunnelmasarjan, mutta sarja jää nyt mittaamattomalle taolle. Sen sijaan esitämme villin, hassun, hauskan, iloittele. Haluatteko te todella, että minä sanon tämän? Minä olen arvostettu äänitaiteilija. Ettekö te... Sen sijaan esitämme villin, hassun, hauskan ja iloittelevan sketsisarjan. Nyt ja ikuisesti. Nauttikaa! Oi, hyvä glögiä. Oh. Pansai! No kato kirjivakki. Tää mies. No, ei tässä mitään. Hei, muuten. Ootko miettinyt, kato? WC-pytty. Ihme homma. Sinne kun lataset, kato, tuuban, niin jää jotenkin semmonen hirveä haju aina. Pakko tehdä semmonen niinku väliveto ennen kuin rupeat ylipäätänsä. Nyt ei ihan oikeesti ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Siis mä meinaan kato sitä, että kun ennen tuolla niinku Turunlinnan aikoihin, niin sehän oli siellä korkealla. Sieltä vaan kato löts kadulle, ei haissu. Ymmärrätkö mitä mä niinku haen tässä? Joo, että pitäisi olla joku näköinen haju poista tai jotain. Joo. Siis semmonen ei nyt liian kato, että tulisi niinku fritsuja kannikoihin. Et niinku ei, mut siis kumminkin semmonen, että se ottaa sen sieltä. Joo, en mä jaksa näitä sun paskoja. Miksi sä kesken kaiken? Vessaan! Vessaa! Tällaisella hetkellä minkäännäköistä pidätyskykyä. Mikä helvetin kiire sillä taas on? Mats, joko kamera käy? Käy. Ja mikrofonikin on päällä. No hyvä, sinä Mikä nyt oli hei? Nyt ei jäädä tähän tulee makaamaan. Menemme vauhdilla eteenpäin. Chop. Mitä täällä nyt on? Hyvät katsojat, minä olen Kent West ja nyt olemme Jännän lähellä. Äärellä. Se on Jännän äärellä. Ole missä olet, mutta nyt mennään. Tuolla äskeisellä kävelyretkellä, tuolla käteni osoittamassa suunnassa, siellä on Sinivalaan poikanen. Sä sanoit mikä? Sinivalaan poikanen. Tää on Keravan joki. Sehän tästä juuri poikkeuksillista tekeekin. No missä se on? Hyvät katsojat, zoomaappa tuonne nyt, Mats. Mats, eikö sinustakin tunnu, että täällä on erittäin voimakas urean ja spriin tuoksu, varmaan kuuluu lajille ominaiseksi. Kent, sä oot sattumoisin viimeksi käynyt optikolla? En koskaan. Mitä se tähän liittyy? No toi on kuule ihan suomalainen sammunut kännikala. Kannattaiskohan käydä siellä optikolla pikkuhiljaa? Mats, äläpä tuhlaa nyt filmiä enempää tähän. Sovitaanko niin, että deletoit tämän kaiken jopa muististasi? Sovitaan niin. Hyvä, sitten vaan poikki. Joo, poikki.
Nyt se kamera pois jo. No perkele, sammuta! Mainoksia! Ohjelmia! Mites? Katos Kent, eikö olekin aika puhdasta ja juotavan näköistä vettä tossa? Mats, jos tämä on huumoria, se on helvetin huonoa. Kyllä mä tästä huumoria saa. Vieläkö se pyörii? Sammuta nyt se. Sammuta nyt se, minä juokse pakko. Odota. Odota Kent. Veikko Ryönäkosken banjohetken viimeisenä kuulemme Guns Rosesin kappaleen Tervetuloa metsään. Seuraavaksi tämän aseman kautta uutiset. Nämä luurithan vaihtuu, tänhän saa kappaleeksi. Helpompi hävittää. Mitä sä kuule luulet, nariseeks tää penkki vai pitäisikö mun rasvaa pakarat? No niin, mä ajattelinkin. Lumityöt on tehty. Mä oon kyllä tän olueni ansainnut. Hetkinen, tämähän on kruunukorkki. Ei mulla ole mitään avaajaa. Sä tarvii hjälp. Joo, ihan siis kyllä. Joo, sä kuule ottaa fleskat pöydältä reunaa ja sä sitten kunnon schlaga. Okei. No tämähän se hyvä neuvo oli. Joo, parempi ensi kerralla käyttää purkkia vaan ja joo heito. Katsoin vuosi sitten tämän komediaklassikon. Ei ollut hauska. Katsoin nyt sun uudestaan mandariinikiinan kielellä. Ei ole hauska vieläkään. 0 pistettä. En tykkää edelleenkään. Pelkkää mustaa. No tämähän se idea on. Lopeta se hiplaaminen. Lopeta se näpyköiden hiplaaminen. Nää luurit, Herran Jumala, tämähän saa kappaleeksi. Tuleeko sieltä smoke on the water? Perkele väärää. Kun mulla on kestämistä ton sun näppäilys kanssa, saatana vitun virtuoosi oikein. Homma muuten toi WC-pytty. Vittu, aina pakaroita. Mä ajattelin, mikä tuli.
Kun mä yritän nyt kasata itseäni. Oho. Varsinainen slow hand. Rogue hand.